Mä ajattelin, että puhutaan arkielämästä. Millä tavalla sun arki on erilaista eri vuoden aikoina? Ainakin täällä Ruotsissa on nyt tosi ihana, kaunis kesäinen ilma ja lämmin. Ja mietin tänään, kun vein lapset kouluun ja toin lapset pois koulusta, että millä tavalla arkielämä on erilainen, kun on kesä. Mitä sä ajattelet, Iina? Hyvä kysymys. Kesällä arkipäivät tulivat halta. Mikä oikein, jos hauska? Hauskoja. Hauskoja. Joo. Hauskempia. Joo. Kesällä hauskempia. Arkipäivät on hauskempia. Joo. Hauskempia kuin talvella esimerkiksi, koska aurinko paistaa ja kaikki ajatukset en tiedä, järvestä, kesästä, aurinkosta. Kyllä, kyllä. Eli myös ikään kuin ajatukset ovat aurinkoisia ja valoisia. Joo. Joo, kyllä. Sanoit, että arkipäivät on hauskempia kuin talvella, koska ajatukset on erilaiset, mutta onko jotain eroja, mitä sä teet esimerkiksi kesällä arkisin enemmän kuin talvella? Mä kävelen. Olen ulkona enemmän kuin talvella. Ja kävelen tai pyöräilen. Mutta talvella tai syksyllä, jos sataa vettä, mä olen kotona. Joo, eli liikut enemmän, olet ulkona enemmän. Kyllä. Hei, nyt huomaan, että kuulen myös Marinaa. Kuuletko Marina meitä? Joo, kuulen, moi. No niin, moikka Marina. Missä päin sä asut? Minä asun Venäjällä. Sinä asut Venäjällä, okei. Me puhutaan Iinan kanssa nyt, millä tavalla arkipäivä on erilainen, kun on kesä tai kun on talvi. Iina sanoi, että kesällä arkipäivät on hauskempia kuin talvella, koska ajatukset on myös aurinkoisia ja iloisia ja liikkuu enemmän. Onko, Marina, sun arki erilaista talvella ja kesällä? No, kesällä on iloiseksi. Joo, kesällä on iloisempi. Koska lämmintä ja koska minä tykkään lämmintä. Joo, sä tykkäät lämpimästä. Joo. Joo. Enemmän kuin pakkanen. Joo, okei. Okay. Tykkäät enemmän lämpimästä kuin pakkasesta. Entä Iina, tykkäätkö sä enemmän lämpimästä kuin pakkasesta? Kyllä. Mä pidän kesästä. Ja se on mun paras aika, vuoden aika. Paras vuoden aika on kesä. Joo. Mä mietin myös sellaista, että ainakin Suomessa musta tuntuu, että kesällä ihmiset liikkuu enemmän ulkona ja tapaa kavereita, ystäviä töitten jälkeen. Oletko, Iina, huomannut saman? Tapaatko enemmän kavereita töiden jälkeen kesällä? Kyllä, me grillataan usein kesällä ja arkipäivällä, kun me kävelemme perheeni kanssa tai miehen kanssa, kun kävelen, siis on mahdollisuus tapata ystäviä. Ja se tapahtui useampi kuin tavalla. Niin, mistä luulet, että se johtuu? Miksi kesällä on ikään kuin enemmän aikaa kuin talvella ystäville? Koska kaikki haluavat ottaa
aurinko, koska Suomessa kesä on lyhyt. Ja jos on mahdollisuus, kaikki haluavat olla ulkona enemmän. Kyllä, eli varmasti kun näyttää, että päivä on pitkä, on vielä paljon valoa, niin ehkä myös jaksaa paremmin, on enemmän energiaa. Marina, oletko sä huomannut, että onko eroa siinä, että miltä sinusta tuntuu? Ootko väsyneempi talvella kuin kesällä? Anteeksi. Miltä sinusta tuntuu? Oletko huomannut, että onko erilainen energia sinulla kesällä ja talvella? No, kesällä on enemmän energiaa, koska vitamiin D aurinko. Joo, kyllä. Syötkö sä talvella D-vitamiinia? En syö, mutta joo. Minä tarvitsen. Joo, kyllä. Tiedätkö, Marina, ihan sama juttu, en minäkään syö, mutta pitäisi syödä, mutta en koskaan muista syödä. Entä Iina, syötkö sä D-vitamiinia? Syön joka talve. Hyvä. Sinä olet viisaampi kuin minä ja Marina. Onko se totta? Selvästi. Onko se totta, että Suomessa lisää vitamiin D maitoon? Joo, on totta. Totta. Kyllä, okay. Lisätään D-vitamiinia maitoon. Ja luulen, että edelleen. Mä olen asunut kauan pois Suomesta ja en ole lukenut, mitä maidossa on. Mutta ainakin ennen on ollut aina niin, että lisätään D-vitamiinia maitoon. Riittääkö se? No en tiedä, mutta ehkä se on hyvä lisä kuitenkin. No, onko Iina sinun unirytmi erilainen talvella kuin kesällä? Kyllä, talvella minä haluan nukua enemmän ja talvella koko päivä haluan nukua ja odotan viikon loppua, koska mulla tässä on vain yksi ajatus, minä haluan nukkua. Joo, niin kuin karhu nukkuu talviunta. Kyllä. Ja kesällä mulla ei ole ongelma unen kanssa. Ehkä. En tiedä, miksi se tapahtuu, mutta riittää 6-7 tuntia kesällä, mutta talvella tarvitsen 8. Onko sulla aamulla herätyskello herättämässä vai herätkö itse? En osaa. Kesällä. Me käytän herätyskelloa. Onko oikein? Herätyskello. Kyllä, ihan oikein. Käytän herätyskelloa. En osaa. Herätä. En osaa herätä itse. Okei, okay. Joo. Et muuten herää itse. Mä en ole käyttänyt herätyskelloa itse asiassa pitkään aikaan. Herään aamulla kyllä. Mun miehellä on herätyskello, mutta mä herään joka aamu, etenkin kesällä, kun aurinko nousee ja mä huomaan, että tulee paljon valoa. Mites Marina, käytätkö sinä herätyskelloa? Joo, käyn. Koska olen tein töitä joka päivä. Ja minä herän noin 7 aamulla. Talvella se on tosi vaikea, koska ulkona on tumma. Pimeä. Kesällä se on helpompi. Kyllä, on valoisaa. Joo. No häiritseekö, joitakin ihmisiä häiritsee myös se, että on liian valoisaa ja he ostavat pimennysverhot
sanoin äsken, että ulkona on pimeä, sitten on pimennysverhot, jolloin koko huone on ihan musta ja on parempi nukkua. Häiritseekö Iina sinua valo kesällä nukkumista? No joo, joskus, koska aurinko nousee aikaisin ja aamulla minä haluaisin, että huoneessa on pimeämpi. Kyllä, pimeämpi, kyllä. Pimeämpi. Kyllä, tai kyllä. Ja siis me ostimme ikkunaverhot. Tumma ikkunaverhot. Kyllä, eli sanotaan pimennysverhot. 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 Kyllä. Ja ne, jotka on tarkoitettu. Auttavat. Ne auttaa, okei, okay, hyvä. Joo, joo. Entä Marina, häiritseekö sinua? Joo. En tiedä, missä päin Venäjää asut, mutta ehkä siellä on myös kesällä valoisaa. Häiritseekö sinua valoisat yöt? Asun Moskovassa. Mm-hmm. Ja valo on... Onko siellä valoisa yö? Ainakin Pietarissa ei, on valkoiset ei, yöt. Ei, vain Pietarissa. Joo, vain Pietarissa. Okei, okay. Eli Venäjä, Moskova on niin paljon enemmän etelässä, että ei ole niin valkoiset yöt, että häiritsisi. Mm-hmm. Joo, valo herätsin minua myös. Mutta silti valo herättää sinut, joo. Joo, ja onhan sellaisia herätyskelloja myös, jossa tulee valo hiljaa, tiedättekö? Sellaisen herätyskellon, mikä ei tule ääni, vaan tulee valo. Olen joskus miettinyt, että ostanko sellaisen herätyskellon, mutta mun en ole ostanut. Mun herätyskello on puhelimessa, kyllä. Suurimmalla osalla ihmisistä on herätyskello puhelimessa. En tiedä edes, ostaako joku vielä herätyskellon. Ehkä voi olla, että ostaa herätyskellon. Hyvä. Hei, meillä oli paljon vertailua. Laitan vielä tähän hetkeksi. Whiteboardin ja kirjoitan tänne. Kesällä on valoisampaa kuin talvella. Enemmän valoa. Kesällä on valoisampaa kuin talvella. Ja sitten tietysti talvella on pimeämpää kuin kesällä. Me puhuttiin myös vähän siitä, että näet enemmän ystäviä. Kesällä on ehkä enemmän energiaa ja aikaa tavata ystäviä, kun taas talvella, Iina sanoit, että haluat vain nukkua, niin talvella on vähemmän energiaa ja haluaa vain nukkua tai nukkua enemmän. On valoisampaa, on pimeämpää, niin. Ja sitten tietysti se sanoitte, että tulee siitä myös energiaa, että on lämpimämpi. Tämä ihana suomen kielen sana, olen joskus kuullut, muutamat opiskelijat ovat sanoneet, että se on heidän lempisana, koska se on niin hauskan kuuloinen, että kesä on lämpimämpi kuin talvi. Mutta niin se on. Kesällä on lämpimämpää kuin talvella. Ja talvella on kylmempää kuin kesällä. On kylmempää kuin kesällä. Voit toki sanoa myös, että kesä on totta kai lämmin. Kesä on lämpimämpi. Tai kirjoitan he vaikka tällaisen lauseen, mitä tosi usein saatan sanoa vaikka lapsille, että tänään on
lämpimämpi päivä kuin eilen. Täällä Ruotsissa tänään on lämpimämpi päivä kuin eilen. Mites Lahdessa, Iina? Onko lämpimämpi vai kylmempi vai samanlainen kuin eilen? En voi sanoa, koska en ollut tänään ulkona. Okei, et ollut tänään ulkona. Onko Lahdessa hei kylmä tänään? No ei. Minusta tänään on lämpimämpi kuin viime viikolla. Lämpimämpi kuin viime viikolla. No ehkä sama onko kuin siellä eilen. Sama kuin eilen. Onko siellä kesä jo? Mä en ole katsonut uutisia. Onko Lahdessa kesä? Joo, kesä tuli. Joo. Kesä tuli. Mm-hmm. Kuinka joo, monta astetta? En muista. Ehkä eilen oli 16, jos mä muistan oikein. En ole varma. Joo. Mutta okay. Kun kävelin eilen, huomasin, että lapset uivat järvessä. Ihan siis totta, vaikka on 16 astetta. Joo. Joo, siis, minusta kesä tuli jo, jos lapset järvessä ovat uimassa, mutta ehkä lapset eivät tunne kylmää samalla tavalla kuin aikuiset. He haluavat mennä uimaan, se on hauskaa. Eli selvästi Suomessa on viileämpää nyt kuin Ruotsissa. Viileämpää, viileämpi kuin Ruotsissa. Jos 16 astetta, sillä täällä oli tänään yli 20 astetta. Entäs Marina? Joo, sano vaan. Mun puhelin kertoo, että nyt 22 astetta. No niin. Nyt selvästi sun täytyy mennä ulos tämän jälkeen ja nauttimaan kesästä. Marina, millainen sää on Moskovassa? Onko kesä jo tullut Moskovaan? Joo, kesä jo tullut. Tänään on noin 20 astetta lämmintä. Mm-hmm. 20 astetta. Eilen. Kyllä, kyllä. Sama kuin eilen. Ja aika samanlainen sää. Voisi sanoa, että kaikissa Suomessa ja Ruotsissa ja Venäjällä on nyt hyvin samanlainen sää. Ei ole viileämpi. Mutta yöt ovat vielä kylmiä. Hei, vielä oli yksi. Sanoitte, että kesällä ihmiset ovat iloisempia ehkä ja energisempiä kuin talvella. Minä ajattelen myös, että ihmiset ovat avoimempia kesällä kuin talvella. Oletko huomannut saman, Iina? Ovatko ihmiset erilaisia kesällä ja talvella? No joo, olen samaa mieltä, koska kesällä ihmisillä on kesälomia ja siis heillä on enemmän energiaa ja heillä on hyvä olo. Kyllä, heillä on hyvä olo. He ovat rentoutuneita. Kyllä. Rentoja. Kyllä, niin varmasti on. Ja mä ajattelen myös, että he ovat avoimempia. Tarkoitan sitä, että ihmiset ovat puheliaampia ja ehkä sosiaalisempia kesällä kuin talvella. Marina, oletko huomannut saman? Pitääkö paikkansa? Joo, huomannut. Ja luulen, että se on syy, the reason. Joo, syy, kyllä. Syystä, koska iloisempia ja rentoutuneita ihmiset. Kyllä, siitä syystä, että ihmiset ovat rentoutuneita ja rentoja, nyt sama asia.
sama asia, rentoutuneita ja rentoja. Mutta ajattelen, että he ovat puheliaampia. Kirjoitan vielä nämä jonnekin, vaikka tuonne. He ovat puheliaampia, sosiaalisempia kuin talvella. Minä luulen, että se johtuu siitä, että aurinkoa on enemmän ja myös siitä, että ei tarvitse pukeutua niin lämpimästi kuin talvella. Ei tarvitse laittaa hattua ja kaulaliinaa, ja, vaan voi lähteä ulos niin, että on vain teepaita ja vaikka hame tai joku muu tällainen. Hei, minä uskon ihan varmasti, että nyt on tosi hyvä aika mennä ulos, vaikka toki täytyy muistaa, että nyt kun on koronarajoitukset, niin ehkä on vähän erilainen kesä vielä. Toivottavasti tulee parempi kesä vielä kuin viime kesä. Ja ihmiset pääsevät jo puhumaan toistensa kanssa. Minä uskon, että kun koronarajoitukset myös loppuu, niin ihmiset varmasti ovat puheliaampia ja sosiaalisempia, ottavat kontaktia, koska kaikki, jopa suomalaiset, kaikki kaipaavat kontaktia muihin ihmisiin niin paljon. Hyvä. Hei, kiitoksia Iina, kiitoksia Marina. Lopetetaan tältä päivältä tähän. Oli tosi hauska jutella teidän kanssa ja tutustua teihin. Ja nyt ulos mennään katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Kaunis sää. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Moi.